73 up in the Midlands area, 72 in Garden City, 70 reported by Dodge City and Liberal, 72-22 over by the good folks of Garden. Voitan toivottavasti tuon overkiltot tälleen. Tos. Riikilli. Yes. Ei hitto mikä overkiltä. Oh no. Et kuule Valdemake. Ihan laserit. Ei! Kukaan kaikista läpi. Nyt se riehutus pumppu tehtyä. Ei se kuole falli. Ei kuolekaan. Hitto tää on botti. Tää on vahedustaa, mutta mun on heitä osa mitään. Et kuule falli, oh my god. GG 18 tapas olla. Arvasit. Sanoiks mä